Taas tuli. Joka kerta on alennusta, mutta ei makselle, ei makselle. Kyllä se kerevää tuo 100 aksentusta yllältä. Silloin kun se tullo tuo pommi. Nyt viimeisellä sitten. Yes, lisät kierrokset siitä ja pommi. Hyvä 100 akset sieltä. Mitä vit... On melko bukinen peli kyllä, en muuta sano. Taasko se yhtä aikaa oli no limitit, tässä tää samat jutut oli. Nyt näyttäisi ihan hyvältä, mutta on vielä liian aikaista sanoa. Nyt Max Winnin! Mene! Ampu Max Winnin, mutta ei saada sitä. Mikä tää tämmönen peli on? No kyllä se pommi räjähti. Hyvältä näyttäisi, mutta jatkupas nytte. Nyt iso josta, ei siellä ole mitään. Ei, sekin on tyhjä. No se saahan. Ei ykköstä. Nyt on muuten aika paljon. Pats. Sieltä. Nyt Max Winni sieltä jostain nurkasta kaivaa. Ei, mitä se sinne menet? Aika pitkälle on ponari jatkunut, mutta... Eikö tää voi mitenkään muuta? Ammu jotain muuta kuin niitä, kun ei niistä saa mitään. Tuo oli hyvä. Loppu siihen. Liian aikaisin loppu. Ois pitänyt jatku vähän pitempään vielä. Oi.